Oikein mukavaa maanantaipäivää teille hyvät asiakkaat ja tervetuloa tänne Koski-keskukseen viettämään näitä keskusaukion avajaisia. Ja meillä on tänään ihan todella mukavaa ohjelmaa koko perheelle. Meillä on täällä DJ Real, kukkaistyttö Ulla Valanto, joka on mukana täällä meidän kanssamme tarjoilemassa mansikoita. Tervetuloa myös jututtamaan Ullaa ja samalla herkuttelemaan tuoreilla mansikoilla. Sitten meillä on oikein mukava arvonta tiedossa. Aina tasatunnein tosiaankin tällainen jännittävä arvonta järjestetään ja kannattaa tulla tänne jo hyvissä ajoin. Nimittäin näitä 100 arpaa aletaan jakamaan jo tuossa varttia vaille ja tasalta tulee tämä itse arvonta. Ja meillä on ihan loistavia palkintoja kaikille osallistujille tiedossa. Tanssiesityksiäkin meillä on tänään jopa 7 kappaletta. Täällä Lelukulman leikkipaikassa voitte leikkiä, piirtää ja siellä on koko ajan paikalla myös ihastuttava Salla Mari, joka lasten kanssa touhuilee. Ja siellä leikkipisteellä vierailee sitten myöskin ihastuttava Luffe-koira, joka rakastaa yli kaiken halailua. No niin, täällä ollaan Koski-keskuksen toisessa kerroksessa. Täällä on tämä lasten leluliike PR. Ja tosiaankin täältä löytyy näitä mahtavia muotileluja. Angry Birds lintulelut ovat täällä 14.95 tarjouksessa. Mutta Tanja, missä sinä menet tällä hetkellä? Kiitos Pirjo, täällä Kotka kuittaa 3. kerroksesta. Täällä 3. kerroksessa, tulitpa sitten hissistä tai liukuportaista, niin oma on oikeaan on oikea suunta. Ja päätyy tänne Angry Birds leikkipisteelle, joka on tänään avattu täällä Koski-keskuksessa. Pirjo, mitä sieltä alhaalta löytyy? Tänne olen saapunut siis tiimarin eteen 2. kerrokseen ja täällä on nyt loistavia alennusmyyntitarjouksia. Mutta Tanja, missä sinä menet tällä hetkellä? Tanja jatkaa yhä täällä 3. kerroksessa ja täällä on nyt päästy ruoka-asioiden pariin. Jokaiselle viikonpäivälle löytyy oma herkkupizza, joten ei muuta kuin vaikka päivittäin syömään Raks-buffeeseen. Ja kaupan päälle vielä vaikka jäätelö vähän niin kuin täällä monella näyttääkin olevan. Mites, päästäänkö siellä alhaalla makean makuun?